Tervetuloa tänne avoimien ovien päivään Kimingille Paavolan tilalle. Meillä on täällä MTK Keski-Suomi ja Touhu tiedonvälityshanke mukana täällä avoimien ovien päivällä. Ja meillä on nyt haastattelut tässä isäntäpari. Mitenkä on mennyt? Tosi hyvin on mennyt. Hirveästi tullutkaan enemmän, mitä olisin kuvitellut. Mistä kaikkeen on saapunut väkeä paikalle? No, kodissa tutti ainakin Tampereelta, Jyväskylästä, Kyyjärveltä, Karstulasta. Ainakin sellaisista paikoista. Joo, ja keli on tosiaan hellii meitä nyt. Lämpöaaltoa riittää täällä vielä ainakin loppuviikkoa. Ja ruvettiin säilörehuolta tekemään ihan sen takia, ettei ainakaan lopu ohjelma kesti tältä päivältä. Niin kun saadaan tästä kohta tää vieraat lähdet täältä, niin ruvetaan paahtamaan rehua tuonne säilörehutorniin. Eli lämpöisestä kelistä huolimatta väkeä on riittänyt mukavasti, mutta varmaan pikkuhiljaa aletaan jo sateita täälläkin päin odottelemaan. Vesi on ollut nyt kortilla tosiaan tänä vuonna. En ole ihan tarkkaan edes millejä mitannut, mutta varmaan se alle 50 milliä on tullut jo vuonna tähän mennessä. Että oikeastaan meidän viljelykset on pelastanut se, että se ajoitus on ollut tosi hyvä. Eli justiin viikko ensimmäisen niityn jälkeen saatiin ne juhannuksen sateet silloin, niin ne pelastivat meidän toisen niiton. Että näyttää tulevan ihan oikeinkin keskinkertainen sato, vähintäänkin keskinkertainen sato. Eli poikkeuksellisesti Suomen kesässä toivotaan vesisateita ja toivottavasti saadaan ne ilman myrskyä pelkästään veteenä maahan. Miten on, jos lähdetään pienelle kierrokselle katsomaan, mitä meillä on täällä tämän päivän aikana ollut? Tehdään ihmeessä näin. Tuosta voitaisiin katsoa tuollaista kestosuosikkia, mikä nyt on kopioitu tuolta Markkulan tilalta, tuollainen heinäpomppulinna. Siinä on ollut nuoriso on ollut siellä hyvinkin tarmokkaasti hyppimässä ja loikkimassa. Tuo on kyllä onnistunut idea niin sanotusti, että kerrankin saa luvan perästä säilörehupaalien päällä könytä ja sitten vielä hyppiä kuiviin heiniin sinne, niin lapset näyttää pitävän tuosta kyllä aina. Ja toinen tykätty on sitten nämä koneet, että kun tuotiin Avanti tuohon ja traktoria on tuolla, niin niihin on kyllä riittänyt pieniä poikia kyllä, että melkein välillä enemmän kuin sitten noin polkutraktorit, vaikka nekin on kyllä ihan hyvin vetänyt porukkaa. Kyllä. Sitten voitaisiin käydä katsomassa vaikka pieni söpöysvaroitus tässä kohtaa. Kissan pentuja löytyy meiltä 4 kappaletta. Käydäänkö katsomassa niin? Käydään, ehdottomasti. Ne ei myytävänä ole. Kaikki on mennyt jo. Täällä on äiti valvomaan silmän alla. Taitaa ottaa tämä minun lemppari täältä, tämä Tuhka-niminen poika. Nämä on 2 viikkoisia just tänä päivänä. Niillä on ollut silmät auki 3-4 päivää nyt. 4 kappaletta. Yksi tämmöinen vaalea. Siinä on emolla täysi työ pitää katras koossa. Siinä on ja hyvin pitkäänkin. Heti lähtee kantamaan niitä pesää, jos joku sieltä sattuu ottamaan pois. Kyllä. Lämpöä tosiaan riittää. 27.8-27.6 on navetassa lämpötila tällä hetkellä. Että siellä jättipuhaltimet pyörii täysiä ja sitten on tuommoisia vesisuihkuja viritelty myöskin sinne sitten jo noihin puhaltimiin lisäksi, että saadaan laskettua vähän lämpötilaa ja lehmille pikkusen niin kuin mukavammaksi tätä olotilaa. Jatketaan kierrosta. Meillä on yhteistyökumppanina täällä Snellman tuli paistamaan makkaraa ja sitten Valiolta on miehitystä myöskin täällä esittelemässä vastuullisuusasioita ja muita. Ja sitten meillä on Päivi Latvalan taideteoksia, mennään katsomaan nyt tuolla vähän ajan päästä myöskin paikalla. Ja sitten tuolla monen laitto voi mennä katsomaan vaikka lähempää, että tuota traktorin ajorata on tietysti tämä yksi, mikä on ollut suosittua tämän päivän aikana, niin on saanut polkutraktorilla siinä ajella. Sitten meillä on tosiaan tuolla on tuo lypsydiplomin pystyy suorittamaan kuka tahansa, jolta lypsyminen vaan käy, niin siellä on tuo automaatti lypsykone tai lypsylehmä on tuolla olemassa, mistä voisitte kokeilla, että vielä kun se onnistuu se käsin lypsy.
Ja tässä on tuotiin igluun muutama vasikka. Jouduttiin laittamaan siihen vaan tuommoinen hellesuoja nyt, että siellä on aivan liian kuuma. Kuuma muuten vasikka paroilla, niin laitettiin tuommoinen aurinkokatosheille siihen. Mutta on sitten vähän semmoisia rapsuteltavia eläimiä myöskin tässä paikalla. Että eihän se minkälaiset avoimet ovet ne nyt sitten on, jos ei näkisi lehmiä eikä niihin saisi koskea ollenkaan. Täytyyhän se jotakin olla vähän siinä esiteltävä. Jos kierrosta jatkuu, niin siellä on tosiaan sitä syöntipuolta olemassa ja se lypsydiplomi suorittamispiste on. Meillä on nännikummin heittoa on tuossa puualla myöskin, eli tästä on ollut suosittua kanssa. Siellä on saanut lakupalkinnon, jos on oikein hyvin onnistunut tuo osumaan tonkkaan nännikummilla, mutta nyt ne alkaa valitettavasti kuulemma olemaan lakut vähän vähissä. En tiedä, siellä on Anni-tyttö, taitaa olla lakuvahtijana, että meneekö sitten miten paljon tuomarin suuhun tuossa toimenpiteen aikaan tuota lakua sitten. Mutta valvonta vaatii veron ehdottomasti näin. Ehdottomasti näin. Täällä pahteelta suojaa on päästy sitten muutama esille laittaja. Täällä on tosiaan Päivi Lappalan lehmäaiheisia, eläinaiheisia taideteoksia. Sitten on LC Karstulan Sirkat on täällä kahvittamassa ja myöskin arpajaisia pitämässä. Ja Lions Karstulan yhteistyössä. Ja siellä on myöskin 4H, Karstula-Kyyjärven 4H-yhdistys on tekemässä lapsille kasvumaalauksia. Ja vissiin jotain pihaa leikkejä. Siellä on Päivi Latvala. Ihanine lehmätauluineensa ja eläinmaalauksineen ja eläintuotteineen. Siellä on muutakin kuin tauluja. Oliko näin, että teillä on myös täällä lähellä poikimistilaa oleva lehmä paikalla, että jatketaanko seuraavaa live-videota sitten siitä, kun alentaa tosi toimia? Kyllä näinkin voisi ajatella tietysti. Riippuu tietysti siitä, mihinkä vuorokauden aikaan tämä sattuu tapahtumaan tämä poikkiminen. Katsotaan myös, miten meille työpäivä riittää. Niin. Me tullaan ihan milloin vaan. Joo, okei. Okay. Sitten voidaan kyllä jatkaa sinne. Te voitte varmaan ottaa tuo ensimmäisen yövuoro esimerkiksi. 11 tänä iltana alkaa ja aamun 6 loppuu. No niin, joo. Minä näin. Kiitos. Kiitos. Kiitos tästä ja kiitos hyvästä esittelystä. Kiitoksia.